No oikein hauska loppu. Tämä on Surlevan kapteeni ja minä tein nyt oikein rajun testin, että minä en Suomessa paljon noita kakkamarkettisikarhit ostaa, mutta nyt on poikkeus. Siinä on ihan aito Sigge original, koska pikku Sigge on jees. Tämä liittyy sellainen karu tarina, että kerran olin jostain syystä unohtanut sikarit, kun lähdin työkaverille kännäämään. Se meinasi tulla surupuseroon, mutta sehän löysi kaapista tämmöisen Sigge-rasia, joka oli ollut siellä yli 4 vuotta kuivumassa. Ja silti se jollain perversillä tavalla maistui hyvältä, niin täytyyhän se kokeilla. Nyt on ihan tuoretta. Kyllä niissä maistui se kuivuus, mutta nyt on ihan tuoretta tavaraa eilen ostettu. Ja nämähän tuoksuu aivan Sigelle. Siellä on satsi. Kyllä on vähän paremman tunturi ainakin, kun tuli kokeiltua niitä kuivia. Maistuu silti ihan samalla. Ei näköjään 4 vuotta tee mitään, mutta ehkä vähän parempi, mutta ihan jees. Vähän on semmonen kitkerä ja kipakka maku tässä. Ehkä se paranee siitä. Onneksi on kuitenkin juotavaa. Tänään on meillä muuten illan teema. Känni päällä ja kakka housu, koska nyt on vappu. Täällä on nyt Rike myös kylässä ja hän on ilmeisesti samaa mieltä. Vai miten sulla toi ilta? Kenties. Et ihan selvinpäin meinaa olla. Ehkä en. Se on oikein. No Matti Nykänen. Niin. Nyt kun tosta alusta pääsi, niin tää rupes maistuu paljon paremmalle. En mä vielä tiedä oikein mikä se on. Täytyy katsoa tossa jossain kohtaa, että mikä se maku on. Mut ihan jees. Nyt tulee tylyarvio. 5,20 rasiasta on aivan liikaa. Tähän on melkein täyttä skeidaa. Kyllä en polttele, mutta sanotaan, että sellainen 4 vuotta kuivunut kovassa kännissä on parempi kuin tää nyt selvinpäin. Kyllä tämä nyt silti on ihan jees. Välillä kitkerä, välillä ei. Hinnasta miinusta ja maku nyt ei ole ihan kohdallaan, mutta toimii kuitenkin kivasti. Niin. Sellainen 5,90.